Moi! Vietnamissa on paljon kalaa merestä ja paljon yrttejä, jotka kasvavat ympäri vuoden. Vietnamissa ihmiset syövät ruokaa, jota kutsutaan kalasalastiksi yrteillä. Se tehdään tuoreesta raasta kalasta ja sitruunamehusta, joten kala muuttuu pehmeäksi ja valkoiseksi. Sitä syödään monien erilaisten yrttien ja läättien kanssa. Siihen kuuluu myös kalaskastike, joka tekee ruoasta suolaisen ja maukkaan. Minä söin sitä usein, kun asuin Vietnamissa.